Siis mä halusin sanoa sen, että te olette ollut mulle niin huikeita ja niin uskollisia, niin ihania faneja. Te olette ollut kiertänyt keikoilla ja aina kannustanut. Ja mä arvostan sitä tosi paljon. Ja lähes yhtä paljon mä arvostan sitä, lähes yhtä paljon. Mä arvostan näitä jätkiä tässä mun takana. Ne on ihan mielettömiä ja panostanut ihan, antanut kaikkeensa tähän prokkikseen. Joten pistetään siitä aplodit. On tuolla takana. Enemmän viimeisesti, että niitä oikeesti ite pystyis vaihtamaan. Nyt päästiin siis vähän niinku loppuvaiheeseen. Mulla on 4 levyä tullut ja me ollaan menty vähän niinku aikajärjestyksessä. Ensimmäistä levyä, toka levyä, 3. levyä ja nyt päästiin siihen 4. levyyn. Ja tän seuraavan biisin nimi on Worst Party's Over. Koska te joudutte vielä venää vähän aikaa, että pääsette taas keikoille. Mä joudun venää vähän aikaa, että päästään takas keikoille. Mutta sit voidaan taas laulaa Worst Party's Over, kun seuraavan kerran tulee uutta materiaalia ja päästään yhdessä taas laulaa ja tanssiin. Ja pistetään iso käsi Redramaan. Redrama ei valitettavasti päässyt tänään, vaikka ois kovin halunnut. Siellä se on! Tulihan se! Oh no, that's what they say, but how can I feel this way?